kun olet käymässä kalliossa ja nälkä yllättää, niin tule piipahtamaan Galleria Keitaaseen. Galleria Keidas on ainutlaatuinen luomukahvila ja kauppa. Lounaana täällä tarjotaan päivittäin keittoja, salaatteja, ihania kotileivonnaisia, Samsaran vegaanisia korvapuusteja, unkarilaista kaalipiirakkaa, humusleipiä ja täytettyjä patonkeja. Jos nauttimasi annos miellyttää, voit ostaa ainekset hyllystä, pyytää reseptin kassalta ja säväyttää itse tehdyllä luomuruualla. Kaupan puolella on tarjolla tuotteita päivän jokaista ateriaa varten. Täältä löytyy myslit, mehut ja kahvit, vihannekset, pastat, jauhot, mozzarellat ja luomuleivät. Galleria Keidas tunnetaan kattavasta vegaanisen luomuruoan valikoimastaan. Luomulihat. Se toimittaa tilausta vastaan. Juuri saapuneina uutuuksina ovat superfoodit. Ja illan hetkiin, Green ja Blackin suklaat sekä kaikki Klipperin teet. Keittiön annokset saa myös mukaan. Ja kylkiäiseksi totta kai reilun kaupan luomukahvia. Galleria Keidas myy ensisijaisesti sertifikoitua luomuruokaa, eli puhtainta mahdollista ruokaa. Luomu tarkoittaa, että elintarvikkeiden koko tuotantoketju perustuu luonnonmukaisiin ja luontoa säästäviin valintoihin. Kompromisseja ei ole tehty. Edes näissä äidin leipomissa herkuissa. Vegaanisissa piirakoissa on tietenkin käytetty ainoastaan luomua. Toistaiseksi ainoana paikkana Pohjoismaissa täällä valmistetaan luomutofut itse. Kerran viikossa soijapavuista valmistetaan maitoa, joka keitetään ja puristetaan paikan päällä omassa tofukoneessa. Itse valmistettua tuore luomutofua voi tilata kotiin ja juhliin myös isommissa määrissä. Kauppa on auki arkisin 5:30–6:00, lauantaisin sekä sunnuntaisin 11:00–5:00. Jos liikkeessä palaa valot ja sisällä on säpinää, niin poikkeaa ihmeessä muinakin aikoina. Luomukauppa palvelee samalla käsityöläisten myyntitilana ja galleriana erilaisille luonnonmukaisuutta, kulttuuria ja ekologisia arvoja edistäville yhteistyöhankkeille. Jos haluat mukaan ideoimaan, toimimaan tai töitäsi esille galleriaan, niin ota yhteyttä. Mikäli jää kiinnostumaan, mitä Keitaalla on nyt käynnissä, niin poikkea verkkosivuilla www.galleriakeidas.com. Mutta helpoiten asioita saa eteenpäin, kun tulee käymään. Flemingin katu 7, Galleria Keidas, Kalliossa. Cultivar pra sonhar, pra crescer.